Ootko sä miettinyt, että sä voisit vaihtaa sun asuntoauton lyijyakun tai AGM-akun tämmöiseen litium-akkuun? Tässä on aika hyvä vaihtoehto. Litime-firman litium-akku. Nämä postitetaan Saksasta, joten nämä tulee sulle noin viikossa. Ei tuu mitään tulleja siihen sitten päälle, kun ne tulee EU-alueelta. Ja hinta tällä hetkellä itse asiassa alennuksineen 620 euroa. Siinä on nyt nimittäin alennus OVH 799. Eli 800 euroa OVH, nyt on 619,99 euroa. Ilmainen postitus Suomeen. Taisi olla 30 päivän palautusoikeus. Joo, 5 vuoden takuu. Tälle litium-akulle luvataan 4000–15 000 lataussykliä. Eli täydestä tyhjään, tyhjästä täyteen aina lataussykliä. Yleensä se on siinä 10 000 syklin paikkeilla. Elinikää luvataan 10 vuotta verrattuna lyijy- tai AGM-akkuihin, jotka hyvällä säkällä kestää 5 vuotta. Niin tähän hintaa mun mielestä nämä alkaa olla sen hintaisia jo nämä litiumakut, että ei ole oikein mitään syytä, miksi ei päivittäisi litiumakku. Asuntoautossa esimerkiksi varsinkin nämä on paljon kevyempiä, nämä ei paina juuri mitään verrattuna johonkin lyijy- tai AGM-akkuun. Ja litiumakkujahan voi käyttää aina sinne 10% varaustasolle saakka, kun taas jotain lyijy- ja AGM-akkuja ei oikein suositella, kun käytettävä sinne 50% tasoille. Jos sulla on vaikka tällainen 300-ampeerinen AGM-akku siellä aurinkopaneelin päässä matkailuautossa hupiakkuna, niin sä sit 300-ampeerisestä AGM-akusta voit turvallisesti käyttää vaan noin 50%, ehkä 60%, jotain tämmöistä. On toki erikoisempia deep cycle akkuja, mitä voi käyttää vähän syvemmälle, mutta noin nyt niin kuin nyrkkisääntönä. Niin 300 amperisesta akusta sulla on 150 amperia vaan käytettävää. Tässä sulla on 300 amperissa melkein se kokonainen 300. Et vaikka näin niin sanotusti vähän enemmän maksaakin, niin sulla on paljon enemmän elinikää tällaisella akulla ja sulla on paljon enemmän tehoa tämmöisessä akussa. Että siinä mielessä se vaan kannattaa päivittää litiumakku. Ja nyt kun nämä litiumakutkin on nykyään tällaisia ihan valmiita paketteja, eli tässä on ihan plus- ja miinusnapa. Näihin tulee sitten pultit. Täällä tuli tällaiset suojajututkin. Nämä vaan pultit kierretään tohon noin sitten ja aletaan käyttää. M8 taitaa olla nämä. Siellä on kannen alla, tämä ei ole avattava akku. Eli täällä on kannen alla BMS, se on 200 amperinen BMS, eli sellainen tavallaan niin kuin lataussäädin, joka pitää niitä kennoja, kun täällä on akkukennoja, niin se BMS säätää sit latausta niin, että jokainen kenno pysyy tasapainossa. Se on 200 amperinen, se on todella tehokas BMS, sieltä voi ottaa aina 200 amperia asti tehoa irti. Niin se kun on täällä sisällä asennettuna, niin ei ole mitään ulkoisia härpäkkeitä. Mullahan oli Ivecossa esimerkiksi, niin on ihan sellainen itse tehty litium-akusto siellä. Et siinä on ihan irrallaan ne 4 kennoa ja sitten siihen joutui erikseen ostaa sen BMS-säätimen. Sinänsä se on aivan yhtä hyvä ja sekin oli hyvä systeemi, mutta siinä on sitten vähän niitä ulkoisia juttuja, että kun se BMS on siellä ulkopuolella ja piuhoi menee ja muuta, niin se on vähän sellainen sekavampi setti. Niin nämä on nykyään ihan tällaisia niin kuin tavallisia akkuja periaatteessa. Että semmoinen tässä on erona, että näitä ei miinusasteissa, eli pakkaskelissä näitä ei saa missään tapauksessa ladata. Että se pitää sitten huolehtia, että joko akussa, jonka ostatte, että siinä on sitten sisäinen lämpötila-anturi asennettuna, tai sitten aurinkopaneelin lataussäätimeen pitää asentaa erillinen. Esimerkiksi Victronin lataussäätimiin saa erillisen lämpötila-anturin, ja sieltä sitten lataussäätimestä säädetään se, että jos ollaan lähellä 0, vaikka jos on 2 astetta plussaa, niin se kannattaa laittaa se suojaus sinne silleen, ettei se lataa, tai että se lopettaa sen latauksen +2 asteessa. Sisätiloihinhan nämä asuntoautoissa tulee nämä akut, että silloin kun auto on käytössä, niin plusasteitahan siellä useimmiten pitäisi olla, että ei siinä mitään, mutta kuitenkin se pitää, siinä litiumakuissa pitää ottaa huomioon se pakkanen, että pakkasessa ei saa ladata.
Pakkasessa voi käyttää, akusta voi ottaa virtaa pois. Oliko jossain miinus 20 vai missä mihin asteisiin asti saa akkua käyttää, mutta sitä ei saa ladata pakkasella. Joissain on myös lämmitettäviä koteloita, että se ottaa siitä akun virrasta. Siellä on sisällä pienet lämpövastukset, jotka sitten lämmittää, että se pitää sen plussan puolella. Ja sitten myöskin jotkut litiumakut tulee Bluetoothilla, alkaa nykypäivään olemaan jo melkein standardi, että niissä on Bluetooth. Tässä mallissa ei ole Bluetoothia, eikä tässä mallissa ole lämpötila-anturia. Tämä on tosiaan Litime, eli Litime firman akku. Tää lähettää akut Saksasta. Ne on lähettänyt mulle tän akun. Sain tän akun ilmaisiksi esittelyyn varten. Ja ne otti minun sähköpostille yhteyttä, että haluatko tämmösen akun. Että mä sitten vähän aikaa olin silleen, mä en vastannut viestiin mitään. Mä ajattelin, että en mä että jotain Kiina-akkuja. Että mä tiedän, minkä mä haluan ja tai minkälaisen akun mä haluan ja laadun pitää olla tietyn niin kun, sen pitää olla tietynlaatuinen, että mä haluan sitä sitten itse käyttää. Niin. Mut sitten mä otin vähän selvää tästä ja menin katselemaan vähän tietoja ja videoita. Tästä löytyy aika hyvin YouTubestakin videoita. Esimerkiksi Will Prowse on, monet varmasti tietääkin sen tubettajan, niin, joka testailee näitä akkuja. Ja se avaa nämä aina ja testailee vaikka ihan millä kaikenlaisilla keinoilla. Se oli vaikuttunut Litimen akuista. Sillä on useampikin akku ollut siellä itse asiassa testissä. Ja hän on näitä kehunut myöskin, että on hyviä akkuja. And this battery is impressive. For the money, I don't think you can beat this company. Right now, they're the most popular 12-volt battery I saw on my website. So these are pretty impressive. And I haven't heard any complaints yet. I do not like zip ties, but it is on here pretty good. But I'm not seeing anything else that I can critique. The cells look nice, welds on the bus bars look good, the connections are solid. Especially for the price, this thing is cheaper than most server rack batteries, so that's pretty impressive. But it doesn't have the features of a server rack battery. Tähän hintaan erittäin hyvä akku. Ja tää tulee mun asuntoautoon ehdottomasti, ja mä en olisi tätä akkua ottanutkaan, koska jos se ei olisi vakuuttanut minua, koska en mä niin kuin ota akkua vastaan ja silleen, että mä vaan teen videon, mutta en sitten itse käytä sitä. Et kyllä sen piti olla niin kuin varmasti hyvä akku, että mä suostun sen ottamaan vastaan ja käyttämään sitä sitten asuntoautossa. Ja toki Bluetooth olisi ollut hyvä ja se lämpötila-anturi, mutta kaikkea ei voi saada, niin tällä mennään. Se ei ole mikään ongelma sinänsä. Mulla on Bluetooth sitten kuitenkin siinä lataussäätimessä, että mä näen sieltä sitten tiedot. Ja lataussäätimeen tulee sitten se lämpötila-anturi myös kiinni. Ei se mikään ongelma. Litium-akku on kyllä ihan ehdottomasti kannattava päivitys. Jo sen, pelkästään jo sen painonkin takia, että kevyempiä asuntoauton painot aina paukkuu, niin jos sinne kevyen akun saa, niin se on aina kotiin päin. Sitten sen käyttöikä on huomattavasti parempi ja hinta ei kuitenkaan ole niin paljon korkeampi. 300 amperinen litiumakku 620 euroa ilmaisella postituksella, niin voin sanoa, että se on aika kilpailukykyinen hinta, että 5 vuoden takuulla ja näin, niin. Ja kun käyttöikää luvataan kuitenkin se 10 vuotta, niin, tai en mä tiedä luvataanko sitä varsinaisesti, niin kuin sanan varsinaisessa merkityksessä, mutta litiumakut yleensäkin, niin on, jos sanotaan, että AGM-akku on 5 vuotta, niin litiumi on kyllä sen 10 vuotta, että todennäköisesti enemmänkin. Että. Näihin saa kyllä sitten lisävarusteena. Täällä on tällainen 500 ampeerin LCD-näytöllinen, tai LCD-näyttö ja shuntti Litimen sivulta saa ostettua mukaan tähän näin, että jos haluaa sen näytön, lampien näyttö tuohon lisäksi. Ja kannattaa käydä tämä Litimen nettisivu litime.de. Siellä on nyt alennukset menossa ja ei muuta kuin sinne kattelemaan. Se mistä mä tykkäsin erityisesti tästä Litime-firmasta, sieltä tuli erittäin hyvät manuaalit mukana. Tässä oli joku service card. Täällä on esimerkiksi ohjeita, ihan peruskytkentäohjeita, mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä. Napoja ei saa yhdistää. Product manual,
Tämä oli erittäin hyvä. Kerrotaan tämän 300-ampeerisen akun mitat. Korkeus 218 mm, eli 21,8 cm. Pituus 522 mm, eli 52,2 cm. Syvyys 240 mm, eli 24 cm. Painoa tällä oli muuten, oliko tässä paino? Se oli tuolla nettisivulla 29 kiloa. Täällä on tosiaan battery parameters, eli akun parametrit. Asioita, mitä tulee tietää ennen käyttöönottoa. Ja sitten pitkäaikaissäilytykseen on ohjeet. Latausmetodit, esimerkiksi aurinkopaneeleille ja sitten lataussäätimelle omat ohjeet. Tää lataussäätimen asetukset. Ja sitten on suositellut piuhan paksuudet. Suositeltu latausteho 60 ampeeria. Eli mulle tulee Victronin Orion XS ajonaikainen lataus, se on 50 ampeerinen, niin se on aivan hyvä tähän näin. Voi ihan täysillä latailla. Ja sitten maksimi jatkuva lataus 200 ampeeria ja maksimi jatkuva purku 200 ampeeria. Eli se on, kun se on BMS on siellä 200 ampeerinen, niin se ottaa vastaan ja antaa 200 ampeeria. Ja sitten tosiaan se suositeltu lataus oli se 60 ampeeria. Täällä on sitten siis nämä lataussäätimen, nämä kaikki asetukset on täällä sitten hyvin selkeästi kerrottu. Että tää on todella hyvä. Tää on todella. En mä nyt ala sen tarkemmin näitä käymään läpi. Halusin vaan niin kuin ilmoittaa, että akun mukana tulee erittäin hyvät manuaaliohjeet. Täällä on kyllä kaikki kerrottu, että siinä mielessä, koska monilla, jotka ei ole vielä litiumia koskaan käyttänyt, ihmiset ei hirveästi litiumiakuista tiedä. Sitten ne on sormisuussa, että mitä ihmettä, niin täällä tulee hyvät manuaalit, että näiden mukaan on kyllä pystytte asiat hoitamaan, asennukset ja systeemit. Tärkeet on katsoa se aurinkopaneelin lataussäätimen asetukset. Sieltä pitää ihan ensimmäiseen vaihtaa AGM-akusta se latausasetukset LiFePO 4 akulle. Eli toi LiFePO 4 jossain näkyy tossa. Ja sit kattoo sieltä ne kaikki latausvoltit ja systeemit sieltä sitten, että ne on oikein. Ja ne näkyy sit täältä. Sitten tuli tällainen ihan firmasta itsestään. Tuotteet, akkujen sertifikaatit. Siinä on sitten sertifikaatteja. Korkeimman levelin turvallisuus based on CE FCC ROHS Certificates. Ja tosiaan kun Euroopassa, Saksassa myydään, niin silloin on EU:n kaikki hyväksymät systeemit. Täällä on näitä itse lämpeneviä akkuja myöskin, 100 ampeerinen ja 200 ampeerinen. Self heating, automatic self heating. Eli silloin kun se haistaa, että nyt mennään lähelle nollaa, niin se pistää vähän lämpöä sinne. Ja on asiakaspalvelun sähköpostit sun muut. Tällainen akkuvideo nyt tällä kertaa. Asuntoautoa on etsitty kiivaasti, mutta kauppoja en ole vielä mistään tehnyt, että odotellaan nyt vielä, kun se oikea tulee. Muutama LMC tossa on. No aina vissi kaikki taisi olla LMC:tä siellä, mutta vähän on hinnat silleen, että jos mulla oli 92 Hymeri aiemmin, niin nyt jos mä saan 97 jonkun LMC:n, niin siitä pitäisi maksaa sit yhtäkkiä 13 tonnia, kun se Hymeri oli 5 tonnia. Niin en mä oikein niinku ymmärrä, että miksi joku 5 vuotta uudempi auto on niinku 8 tonnia kalliimpi yhtäkkiä. Et ei se on ihan yhtä museokamaa sekin jo. Että, mutta en tiedä, täytyy tässä nyt katsoa, että rikki ne menee kaikki kuitenkin. Että sehän siinä on. Mutta tällainen. Pistä videolle peukkuu ja jaa tää video kavereille, jos ne on miettinyt vaikka litiumakkuu ostaa. Ja kommenttikenttää saa kysellä sitten lisäkysymyksiä, niin koitan vastailla. En ole itse mikään sähkömies kylläkään, että sinänsä mikään insinööri on, mutta silleen.